niin. Mä tulin just tuolta UKK-puistosta lyhyeltä 4 päivän vaellukselta. Ja mulla oli siellä testattavana tämmönen Low Alpinein uusi Manaslu-rinkka. Ja mä ajattelin nyt käydä läpi, että mitä mulla oli mukana. Siellä mulla oli pikkasen enemmän kuin mulla olisi muuten ollut tommosella vaelluksella, koska mä halusin testata tätä rinkkaa ja katsoa, että miten se painavan lastin kanssa kulkee. Ja hyvin kulki, ei siinä mitään. Ja mä tykkäsin tosi paljon näistä kaikista yksityiskohdista. Tätä on funtsittu kyllä, että miten tän saa niinku toimivaksi. Mutta nyt siis random järjestyksessä puran tänne, että mitä mulla oli mukana. Istuinalusta, termari, vesipullo. Sitten löytyy tää vessapaperibagi, missä on mulla aina samassa bagissa mukana käsivesi. Ei tarvitse erikseen etsiä. Sitten on kuksa tossa. Ja sitten tässä on noin neljän päivän roskista. Toinen puolikas oli Valtterilla. Sitten täällä löytyy, tää on tämmönen kuvaustikku, mikä oli nyt mukana. Sitten tänne näköjään jäänyt yksi patukka syömättä. Sitten täältä läpästä. Täällä on tämmönen taitettava lautanen, erinomaisen kätevä. Tämä on myös, kun tämä on silikoni, niin tämä ei tule, tätä voi pitää hyvin käsissä, että se ei tule liian kuumaksi. Tämä säilyttää lämmön. Sitten on EA-päkki, josta löytyy sideharsoa, laastaria, vähän panakodia, finrexiniä, relaksantteja, buranaa, kofeiinitabletteja, renniä. Tällä pärjää aika pitkälle. Sitten on puukko. Sitten mulla on tämmönen otsalamppu mukana. Sitten mulla on itse asiassa vielä lisäksi tämmönen Betzlin niinku lyhtykotelo, missä on myös sisällä otsalamppu. Ihan tavallinen. Mutta tää on siis kätevä, kun tän voi niinku ripustaa valoksi autiotuvalla. Mä jotenkin tykkään, että pitää noita molempia mukana. Nyt mulla on itse asiassa 2 sporkkikoteloa. Älkää kysykö miksi. Taittomuki. Kans tämmönen silikooninen, missä pysyy juoma lämpimänä. Sitten on puhallettava tyyny. Marmotin. Tää on itseasiassa ihan sika hyvä. Suosittelen. Sitten täällä ei ollut muuta. Sitten täällä toisella puolella löytyy tulitikkuja ja sitten tämmöset minikryppussissa. Tässä on itseasiassa ollut ne varit tuikkuu mulla, mitkä on sitten jäänyt matkan varrelle. Hammastahna ja harja. Ja mä suosittelen Klaas Ulssonilta tämmönen niin kuin patterilla toimiva sähköhammasharja. Ihan ässä. Sitten teippi ja kompi vähän sen. Noin. Sitten täällä itse päätaskussa. Täällä on nyt siis toi drooni, joka painaa aika paljon. Yleensä se ei ollut mun mukana, mutta nyt oli. Sitten on tämmönen tuulenpitävä toppahame, joka on kätsy, jos monikin jäätyy kankut helposti, jos tunturissa tulee. Sitten on kameralle tämmönen niinku huppu. Jos vaikka sataa lunta tai vettä, niin sitä voi silti pitää tuossa ulkopuolella. Sitten on keitin, tää on Jetboilin mikromoo. Ja tää on kyllä yksi parhaista retkeiluasioista, mitä mulla on. Se on, suosittelen sitäkin. Sitten on tämmönen tosi laajakulmainen yövalokuvausobjektiivi. Kamera ja jalustahan on nyt siinä. Ne kuvaa tätä mun juttua, mitkä mulla oli myöskin mukana. Sitten täällä on tämmönen tekkikitti. Täältä löytyy 2 varavirtapankkia. Toinen on 15 000 milliampeerituntia, toinen on 10 000. Ja sitten täällä on niinku piuhat GoProlle, tolle kepsikellolle, puhelimelle ja otsalampulle. Ja sitten ladata. Sitten vaihtovaatesäkki on myöskin isompi kuin yleensä, koska yleensä mä en käytä muuta kuin
yhtä Merinovilla kerrostoa, mutta täällä on nyt parikin vaihtopaitaa. En tiedä, miksi mä otin sen mukaan. Sitten on kauluri. Ja tämän toppi. Ja tässä on kaulurin näköjään. Jep. Sitten... mulla on pantakin mukana. Hyvä. Tässä on Thermarestin tämmönen puhallettava alusta. Tää on niinku 3 vuoden ajan, mutta tällä värjää kyllä mä oon käytän vuoden ympäri. Tää on varmaan 7 vuotta vanha. Ihan sika hyvä. Sitten mä astin tämmösen Cumuluxen untuvapeiton. Tääkin menee tyyliin niinku -5/0 kelissä, siis tän kokoinen paketti. Suosittelen. Ja sit se on tällaisessa asiitysamitin kompressoitavassa vedenpitävässä pussissa, niinku aika monet mun jutuissa yleensä. Sitten täällä on tämmönen vesileili Camelbackin ja sitten tämmönen talviletku, jotta se ei jäätyisi niin helposti kylmällä. Ja sitten täällä alataskussa on, täällä on myöskin tämmöisessä kuivapussissa on sitten untsikka. Ja sitten täällä on, no tässä on kaikki mitä jäi ruuista, eli ei juuri mitään. Ja sitten on kuorivaatteet, joita itse asiassa takkia käytin kerran. Mut ei tarvinnut nyt tällä reissulla, koska ei satanu. Ja sitten täällä on, mulla oli vielä varmuuden vuoksi mukana siis tämmönen silkkinen matkalakana, jos nukutaan vaikka laavulla. Mutta ei nukuttu nyt sit kaatiotuissa, niin mä en tarvinnut tätä ollenkaan. Ja sitten täällä on vaihtosukat ja pikkarit. Ja sitten täällä on tietty sadesuoja tälle rinkalle. Mitäs mä oon tänne vielä pakannut? Näin, onko ne on aika isot nää sivutaskut. Täällä on näköjään kans yksi patukka ja patukkarotka. Mut semmonen setti. Näillä pärjäs siis tosi hyvin tää paino. Me tultiin kiilopäälle, niin tää paino 17 kiloa, josta 6 kiloa oli kamerakamaa. Eli 11 kiloa sitten kaikki muu. Ja varmaan sitä ruokaa on ollut sit pari kiloa. Yleensä mulla on ehkä ollut, että se on niinku ollut 19 kiloa se rinkkasti jotain lähtiessä. Yleensä mulla on ollut, mitähän mä sanoisin, varmaan lähties joku 17 just. Ja sitten se on ollut palates jotain 14 jopa. Et nyt mulla oli selvästi pari 3 kiloa enemmän, mikä oli siis tarkoituksella. Vaihtovaatteet jättäisin pois, tuplasportit esimerkiksi voisi jättää pois toisen otsalampun. Ja sitten no kamerakamaahan nyt sit voi karsia sen mukaan, miten haluaa kuvata. Ja hirveästi muuta ei tästä ehkä nyt jäisi sit veke. Ja rinkka oli tosiaan.